ja Kanadaa vastaan. Kaikki tuntuu osuvan täysin nastaan. Mörkö heittää kiekkoa sisään. Meikä poika huutoa lisään. Koko talo yöllä herää. Vastustaja kamojaan kerää. Kanada jää kakkosijalle. Suomalaiset rientää torille. Meillä on mörkö, meillä on kakko, meillä on sisua, Ruotsilla lakko. Meillä on paras valmentaja, meillä on paras kapteeni. Meillä on paras pelirakentaja, me ei tarvita NHL-pelaajia. Kakko, mörkö, Manninen, valmentajamme on Jalonen. Kakko näyttää taikaa, Kanadalla on enää hiukan aikaa. Manninen kiekon eteen mennee, Lankinen hullu ja torjuntoja tekee. Sisulla Jalosen leijonat voittaa, 2019 torilla tavataan. Meillä on mörkö, meillä on kakko, meillä on sisua, Ruotsilla lakko. Meillä on paras valmentaja, meillä on paras kapteeni. Meillä on paras pelirakentaja, me ei tarvita NHL-pelaajia. Kakko, mörkö, Manninen, valmentajamme on Jalonen. Meillä on mörkö, meillä on kakko, meillä on sisua, Ruotsilla lakko. Meillä on paras valmentaja, meillä on paras kapteeni. Meillä on paras pelirakentaja, me ei tarvita NHL-pelaajia. Kakko, mörkö, Manninen, valmentajamme on Jalonen. Kakko, mörkö, Manninen, valmentajamme on Jalonen.